Moikka kaikki! Nyt tässä videossa mä esittelen teille ihan vaan joitakin meikkejä, koska mulla ei todellakaan ole paljon. Ja niistäkin osa on epävegaanisia sen takia, että mä en ole vielä ehtinyt käyttää niitä loppuun. Ja sit mä kans esittelen teille jotain shampooita ja hammastahnoja, jotain tällaisia. Mennään videoon. Tossa on mun koko meikkipussin sisältö. Eli joo, ei oo kauheasti. Ja niistä oikeastaan vaan tämä ja tää ripsari on vegaanisia. Ja sitten no tietenkään nää nyt ei ole mitään epävegaanista. Et näistä nää on sitten epävegaanisia, niin unohdetaan nää. Mutta näistä sen verran, että siis tää on oikeasti mun mielestä hyvä ripsari. Ja tää maksoi vaan alle 10 €. Mä laitan noin hinnat paremmin tohon alas tietoihin vielä. Oottakaa, mä näytän tätä ripsaria vielä paremmin. Vaikea kuvata samaa aikaa, mutta se pää näyttää tältä. Eli tää on aika tämmönen tuuhea tää harjaosa. Tääkin oli aika halpa. Mä en muista tän hintaa. Mä laitan sen tohon alas. Mä laitan nyt testiksi näitä molempia mun silmiin. Eli tässä oikeassa silmässä on nyt vaaleampaa liilaa. Ja tässä vasemmassa silmässä on tummempaa. Nämä molemmat on siis samaa merkkiä, että kannattaa katsoa ton Benecosin tuotteita. Niistä ihan kaikki mun mielestä ei ollut vegaanisia, mutta monet on. Mä taivutin vielä nämä ripset ja laitoin ripsiväriin. Tältä ne nyt näyttää. Tietenkin riippuu, kuinka paljon tätä ripsiväriä laittaa, että kuin paksut noista ripsistä tulee. Mut kun käyttää tuota ripsaria, niin ei mene ihan yhteen noi ripset. Mulla ainakaan. Et se pitää ne aika hyvin erillään. Ja joo, mun mielestä on ihan hyvä ripsari. En mä ole mikään meikki-ekspertti, niin mä en silleen osaa nyt kauheasti edes arvioida. Siis tätä hammastahnaa mä oikeesti suosittelen. Tossa on ihana tommonen mintun raikas maku. Ja sit siinä on semmoista ihan kun siinä olisi jotain rakeita siinä massassa. Tai vähän niinku jotain hiekkaa, mutta pehmeät hiekkaa. Ei se mitään hiekalta tunnu. Mutta siis silleen, että kun sä peset hampaita, niin sit se siis vähän vitsi mä en nyt osaa selittää. Siis sellainen karhea rakenne, että kun sä peset, niin tuntuu, että se oikeasti putsaa, että se ei vaan mitenkään liuu siinä päällä se tahna. Sitten on tämmönen, toi oikeasti haisee tosi kummalliselle. Ja toi on sitten semmonen enemmän, että se tossa ei ole mitään karheet rakennetta. Siis toi pesee kans ihan hyvin, mutta en mä tossa silleen niin paljon tykkää. Dede, mun mielestä toi on hyvä. Pitää silleen hienhajuu poissa ja ei muutenkaan hikoida niin paljon kuin normaalisti. Mä yleensä käytän lähinnä vaan semmosia suht silleen ihoystävällisiä ja semmosia. Niin toi on aika lailla sama, mutta mun mielestä toi pitää kyllä paremmin sitä hajuu poissa kuin monet muut sellaiset ihoystävälliset ja sellaiset ei niin vahvat. Santen perheshampoo. Tota joutuu vaan laittaa aika paljon hiuksia ennen kuin se vaahtoo. Et silleen shampoot kuluu aika paljon, ainakin mulla. Mut muuten toi on silleen ihan hyvä. Samaa sarjaa, mut suihkugeeli. Mun mielestä toi tuoksuu ihanalle, siis tossa on hajuina ananas ja sitruuna. Madaran shampoo normaaleille hiuksille. Mä en ole käyttänyt tuota pitkää aikaa, niin mä en tarkalleen enää muista, että minkälaista toi oli. Mutta mä muistan se, että kun mä käytin että mä tykkäsin tosta paljon. Ja toi siis toi shampoo teki hyvää hiuksille. Et se jotenkin sopi mun hiuksille. Mä oikeesti suosittelen tota kaikille, koska mä ainakin tykkäsin tosta. Yrttisampoo. Tää on tosi luonnonmukainen. Ja tää tuoksuu tosi jännälle. Silleen hyvällä tavalla. Mun mielestä tuoksuu hyvälle, vaikka se onkin tosi jännä. Vaikea kuvailla, että miltä se tuoksuu.
Siis ei ole todellakaan mikään semmonen perus joku limemango tai mikä tommonen, vaan siis oikeesti jännä haju. Mutta se mikä tässä on miinusta on se, että mun mielestä ei pese ihan yhtä hyvin kuin monet muut shampoot. Mut en mä tiedä, onko se vaan minä. Samaa sarjaa, mut hoitoaine. Ja siis tulee pehmeämmät hiukset tosta hoitoaineesta. En mä oo kauheasti niinku... Mä oon käyttänyt aina aika luonnollisia hoitoaineita. Ja siis ne just silleen ravitsee hiukset, tulee pehmeämmät. Mut en mä niinku kauheat eroa niitten välillä ole huomannut. Et toi on niinku hyvä siinä, missä muutkin, mitä mä oon käyttänyt. Vitsi, mä näytän järkevältä, kun mulla on toisessa silmässä ripsari ja toisessa ei. Mut tää video oli nyt tässä. Laittakaa peukku, jos tykkäsitte. Toivottavasti tässä oli jollekin apua. Tätä siis yksi toivo tuolla kommenteissa, niin sit mä päätin toteuttaa tän. Toivottavasti tää vastasi odotuksiin. Ja seuraavaan videoon. Moikka!